faijassa. Isä. No, mitä? Mitä sä haluat? Minä. Minä loput. Ei tässä tarvitse katsotaan moderniin malliin. Ne kun laitat punaiseen ja siniseen yhteen. Onko vielä pitkä matka? Tutustuttas vähän. Kyllä mä halusin ainoan poikani tuntea. No sit vaan kaikkea tapahtuu. Onhan teissä sama näkyy. On. Hän muista äitiä ja sua yhdessä. Ei elävässä tarvitse paljon tavaraa oikeesti. Voi jumalauta! Itse saatana äijä tajuu mitään! Mä haluan olla niinku sinä! Kyllä se on sulle selvitä. Ajallaan sitten. Kun saapuu syy, niin lehdet puistoo. Se hehkumaan. Saloistoa. Kuin ikävyys, mi kauniin muistoon.